Tervetuloa Trivia-kerhon pariin, ja tänään jos koskaan on jännittävä taisto, sillä tässä Pohjanmaan derbyn alla SIK:n huoltaja Pekka Lehtinen vastaan VPS:n joukkueenjohtaja Jouko Takku Jokinen, joten nyt on kyllä legendoja paikalla. Mut ensimmäinen kysymys menee Takulle. No. Viime Veikkausliiga Pohjanmaan derby päättyi SIK:n voittoon. Kuka silloin teki ottelussa voittomaalin? Olisiko Vili Aidot? Se on väärin. Vili Aidot teki tartutusmaalin. Ja sitten Pekalle vastaavanlainen. Sitä aiemmalla kerralla VPS kävi ryöstöretkellä Seinäjoella. Kuka silloin teki VPS:n voittomaalin? Toi oli helppo juttu vasemmasta. Hieman, se oli Sebastian Rall. Ei ole sekään Takku! Tää alkaa aika hyvin. Jesper Engström teki silloin VPS. Oliko Jeppe? Joo. Okei. Okay. Vaikeita kysymyksiä. Otetaan rauhassa. Sitten taas Takulle jäänyt SIK:sta. Kuka SIK:n pelaajan tällä kaudella pelannut eniten minuutteja Veikkausliigassa? Tuleeko? Ai Arno. Se on oikein. Ja Pekalle vastaavanlainen, kenellä on eniten minuutteja tämän kauden VPS:ssä Veikkausliigassa? Vau, oli hyvä. Totta noin. No, siis pysytään Sebas. Ei ole Seba. Timi Lahdella on 10 minuuttia ollut. Pysy meidän pieni ero. Ja nyt mennään sitten siihen vaiheeseen, että kysymys on molemmille ja oman nimen sanomalla saa vastausvuoro ja sen jälkeen sitten vastaus. Ja jos ei mene oikein, niin toisella on vielä mahdollisuus sen jälkeen sitten ryöstää. Eli mikä ulkomaalainen seura yhdistää yhtä SIK:n ja kahta VPS:n tämän kauden pelaajaa? Se on varmaan ruotsipuolet. Voin antaa vinkiksi, että liittyy Juha Hakolaan jollain tavalla. Se on kupsi sitten. Ulkomainen. Jos ei tule, niin no can do. FC Flora. Kato. On Miku Aksalu ja Juha Hakola ja sitten Marko Meeris taisi olla se kolmas vielä. SIK ja VPS väliset veikkausliigaottelut. Ketkä kaksi pelaajaa ovat pelanneet molemmissa joukkueissa näissä kohtaamisissa? Lähde. Ja. Molemmissa joukkueissa. Joo. Lampi. Ei voi olla, että se pelaa ikinä meillä. No se on. Mites? Voittaako Takku vielä ryöstää, kun Pekan arvois meni väärin? Sitten pitää olla Veikkausliiga. Joo. Näissä kohtaa niissä meni väärin. Nimenomaan näissä. Keskinäisessä. Lähteen mä kyllä saan se heti, mutta Tuleeko se toista nimeä? Ei tu. Juho Mäkelä olisi ollut. Mäksä. Mä ajattelin nykyistä. Ei, kyllä mä... Se oli jo. Mäksä, joo. Sitten SIK ja VPS välisiä siirtoja on jonkin verran ollut. Kuka siirtyi SIK:sta VPS:ään kaudeksi 2013? No se on varmaan Juha Lähde. Ei ole Juha Lähde. Ei. Mikäs on Takun arvio? No ei, sehän tuli todennäköisesti mainittu tuossa. Ei ole mainittu vielä nimeä. Eikö se ollut Mäksä? Se kävi välillä. Eikö niin, se kävi, niin olikin jo. Niin oli. Se on Mäksi. 2013. Tuleeko jonkinlainen? Ei, nämä on liian vaikeita kysymyksiä. Olis Patrik Lomski. Kyllä. SIK ja VPS on Veikkausliigassa kohdannut 12 kertaa. Kuka pelaaja on näissä kohtaamisissa tehnyt eniten maaleja yhteensä? Steven Morris. Aika lähellä. Stevenillä on 3 maalia samoin kuin muutamalla muulla, mutta yksi pelaaja on tehnyt 4 maalia. Tuleeko Pekalta nyt sitten? Olisiko seksi? Pelvas? Ei oo. Billy Ion sillä on. Billy? 4 maalia. Ei, mä saan Billit korville nyt. Sitten tosiaan nyt on 13 Veikkausliigakohtaaminen näiden
joukkueiden välillä, montako tasapeliä on pelattu? Vau. Kolme. Neljä. Jos ei toi mennä oikein. Molemmilla on väärin. Ei ainuttakaan tasapeliä. Onks niin? Onko tosiaan? Tai kyllä. Totta kai se on. Ja täytyy se olla vähän aina vahvistunut. Ei jos. Mä oon tullut niissä jossain katista. Nyt hei, meillä ei kauheasti pisteitä nyt tällä hetkellä. Ei oo. Taitaa olla 1-0 tilanne ja mullakin loppui jo kysymykset, että taitaa olla niukka kotivoitto tässä tämän viikon ensimmäisessä derbyssä. Vähänkin lohduttaudun sillä, niin kuin, että huono kenraali. Mitä se tarkoittaa niin kuin sit huomisella? En tiedä. Huomenna on kova peli. Huomenna on kova peli. Toivottavasti munukka selviää. Ei teillä muilla huoli. Näin päättyi tämän viikon ensimmäinen Pohjanmaan derby kotivoittoon VPS:lle 1-0, mutta totta kai se tärkeämpi on ehkä toi perjantain koitos. Ajonkaan.